mä luon tällaisia vaihtoehtoskenaarioita ja unelmia, jotta mä en sit ikään kuin tipu tyhjän päälle. Ja se lohduttaa mua hirveän paljon. Mun isä on buddalainen ja se aina sanoo, että muista Susani luopua kaikesta niin kuin materiasta, mutta myös sellaisista ajatuksista, että sun on pakko olla jotakin. Ja se on helpottanut ihan hirveästi, kun mä tajusin, että niin totta, että eihän mun ole pakko olla media-alalla töissä. Mähän voin olla vaikka ihan mitä tahansa muuta. Mä oon nyt pohtinut, että mitä jos mä lähtisin hiihtopummiksi Lappiin ja johonkin kahvilaan töihin. Tämä on oikeasti yksi mun unelmista, että mä olisin Lapissa töissä jossain ihanassa munkkikahvilassa, ja sitten kun kahvila menee kiinni, mä lähden hiihtää. Että tavallaan se on jotenkin inspiroivaa, että on vaihtoehtoisia unelmia, jotta sitten niin kun ei ala pelottaa, että jos tämä ei onnistu, niin ikään kuin et tippuisi tyhjän päälle, vaan että on niin kun kaikenlaisia mahdollisuuksia.